Moikka. Mä oon Erosen Antti S-Pankilta, toimin myyntipäällikkönä tuolla omalla alueellani, joka ulottuu Joensuusta Vaasaan, eli halki koko leveä Suome. Nyt ollaan täällä kauppaympäristössä, mikä on teille kaikille varmasti se tutuin paikka, missä S-Pankkiin koskaan törmäättekään. Eli mennään vähän katsomaan, mitä täällä osuuskauppojen pankkipisteillä tehdään. Meidän osaava henkilökunta tekee pankkiasioinnista helppoa ja vaivatonta, mutta mikä vielä tärkeämpää, niin miellyttävää. Mun tehtävä S-Pankissa on varmistaa, että palvelu on saman tasosta yhtä laadukasta Helsingistä Rovaniemelle. Näissä asiakaspalvelupisteissä teitä palvellaan vankalla ammattitaidolla päivittäisissä pankkiasioissa. Täällä sä voit käydä avaamassa S-tilin, hakea itsellesi luotollista korttia tai vaikka isompiin hankintoihin S-lainaa. Näitä toimipaikkoja meillä on lähes 100 ympäri Suomea ja mikä parasta, niin me palvellaan maanantaista lauantaihin. Eiköhän jatketa matkaa. Mulla ainakin alkaa jo vähän suuta kuivaa, eiköhän lähdetä hakemaan vähän juotavaa. Mä tarjoan. Moikka. Tiesitkö muuten, että näitä vihreitä S-etukortteja visallisina on jo 2 miljoonaa? Jos sulla on tällainen kortti, sä olet S-Pankin asiakas. Nämä päivittäiset pankkipalvelut, mitä S-Pankki tarjoaa sisältäen kortin, tilin ja pankkitunnukset. Niistä ei peritä kuukausi eikä vuosimaksuja. Niin, teillä näyttäisikin tulevan kuitit tuonne S-mobiiliin. Joo, kyllä ne tulee ja itse asiassa täällä se jo onkin. Ja tästä S-mobiilista löytyy muuten paljon hyödyllistä tietoa, niin S-Pankin kuin S-ryhmänkin palveluiden osalta. Bonuskertymää ynnä muuta. Ja muuten tästä kassalta, sä voisit nostaa tai tallettaa rahaa, mikäli sulla sattuu tarvitse sille tulemaan. On se helppoa. Mun mielestä on tosi tärkeää se, että kaikki voi hoitaa pankkiasiansa just siellä, missä haluaa. Tälleen lokosasti kotisohvalta, S-mobiililla tai verkkopankissa, tai sitten meidän asiakaspalvelupisteessä kauppareissun yhteydessä. Me ollaan hyvällä tavalla vähän erilainen pankki. Me ollaan siellä, missä meidän asiakkaatkin on. Se on meidän vahvuus. Helppoutta ja hyöty. Sitä on S-Pankki. Kiva, kun kävit meillä kylässä.